Moi, mä oon Kalle Palander. Oli ihan käsittämätön fiilis silloin, kun mä voitin pujottelun maailmanmestaruuden vuonna 1999. Lajissa, jota mä olin treenannut koko ikäni. No toi kuulosti aika helpolta, mutta se ei todellakaan mennyt noin. Aika ei pysähtynyt siihen maailmanmestaruuteen ja mä huomasin, että 2 seuraavaa vuotta tuli turpaa, että tukka pölisi. Piti vaan treenata paljon enemmän. Sanottiin, että mun onni kääntyi 2002, kun mä voitin maailmankapin ja palasin takas huipulle. Se ei todellakaan tuntunut multa itsestä niin, kun mä tiesin sen duunimäärän, mitä mä joudun tekemään sen taustalle. Mä en todellakaan jäänyt tulemaan makaamaan, vaan mä tein edelleenkin töitä enemmän ja enemmän. No eihän huippu-urheilussa, niin kuin ei muussakaan elämässä, niin mikä on pysyvä. 2006 alkoi paikat hajoilla ja voitot alkoi olla aika vähissä. Koska mä rakastin mun lajia, niin mä palasin aina rinteeseen ja tein kaikkeni siellä, että mä olisin pystynyt nousemaan takaisin huipulle. Okei, menestystä ei ihan tullut siihen malliin, kun olisi halunnut, mutta mä tein aina kaikkeni siellä. Mä lopetin uraani 2012. Tai no, se on yksi versio totuudesta. Mun elämä on paljon enemmän kuin vain yksi ura. Niin on sinunkin. Meitä yrittäjiä yhdistää se, että me noustaan aina niin kuin Feeniks lintu tuhkasta. Alamäen jälkeen noustaan aina ylös ja nautitaan elämästä. Onpa suunta kumpi tahansa. Etsimme vuoden 2019 uhkarohkeinta yrittäjää. Ilmiana hänet. Uhkarohkeayrittäjä.fi.